Dokumenttikameran käyttöönotto. Esimerkkilaitteistona Optoma DC350. Tämän on tehnyt Vesa Rinne, koulutuskeskus Salpaus. Tasa-arvoinen oppiminen 24/7 hankkeessa. Dokumenttikamera, josta Wikipediassa kerrotaan seuraavasti. Dokumenttikamera on papereiden ja muiden asiakirjojen tai esineiden kuvaamiseen tarkoitettu digitaalinen kamera. Dokumenttikamera voi kuulua esimerkiksi opetus- tai neuvottelutilojen audiovisuaaliseen varustukseen. Toki nykyisin markkinoilla olevat dokumenttikamerat mahdollistavat perinteisen kuvaamisen ja näyttämisen lisäksi myös äänellä varustetun videokuvan tallentamisen. Tässä esimerkkilaitteena toimii Optoma DC350 dokumenttikameran pääosat. Kamera 1, LED-lamppu 2, taipuisa varsi 3, sekä laitteen jalusta, jossa esimerkki laitteen ohjauspaneeli ja paikat johdoille. Numero 4. Tässä kuvassa Optoman jalustan takaosa. Kuvan vasemmassa reunassa on virtajohto kiinnitettynä. Keskimmäisenä on VGA Out, johon voi liittää suoraan esimerkiksi videotykin tai tietokoneen näytön. Oikeanpuoleisena on VGA In, jota kautta dokumenttikameraan on mahdollista liittää esimerkiksi kannettava tietokone. Tässä kuvassa Optoma sivusta kuvattuna. Kuvassa vasemmanpuoleinen aukko on tarkoitettu SD-muistikortille, jolloin on mahdollista tallentaa videokuvaa muistikortille. Oikeanpuoleiseen liitetään tietokone niin, että Optomaan tulee USB-P-liittimellä varustettu johdonpää, ja tietokoneeseen USB-A-liittimellä varustettu johdonpää. Tässä kuvassa Optoma DC350 päältä kuvattuna. En tässä käy tarkemmin läpi tämän laitteen eri toimintoja, vaan sinun kannattaa tutustua niihin erikseen. Usein dokumenttikameroihin kuuluu myös kaukosäädin, jossa on vastaavat toiminnot. Kaukosäädin kuuluu myös Optoma DC350 dokumenttikameraa, mutta sen kuvaa en ole tähän erikseen laittanut. Laitteen käyttöönotto on helppoa. Liitä kuvassa näkyvällä tavalla USB-P-liitinpäinen johto dokumenttikameraan ja johdon toinen USB-A-liittimellä varustettu pää tietokoneeseen. Liitettyäsi USB-A-liittimpäisen johdon tietokoneeseen käynnistyy laitteen asentaminen tietokoneella. Käyttöönottoasennus vie hetken, mutta ei vaadi tämän laitteen kohdalla mitään erityistoimenpiteitä. Tämä kuva on otettu dokumenttikameraa ja Windows-tietokoneessa olevaa kameraohjelmaa käyttäen heti laitteen liittämisen automaattisesti käynnistyneen asentamisen jälkeen. Edellä hyvinkin tiivisti Optima DC350 dokumenttikameran käyttöönotto. Jokainen laite on yksilö, joten kannattaa tutustua esimerkiksi internetistä löytyviin laiteohjeisiin. Tällä videolla en ole käsitellyt tarkemmin Optima DC350 dokumenttikameran toimintoja. Tutustun niihin itsenäisesti netissä olevan Quick Guidein avulla. Usein, kuten tässäkin tapauksessa internetistä löytyvissä ohjeissa, ohjeet eivät ole suomeksi tai ruotsiksi, mutta monella muulla kielellä ohjeet kyllä on saatavilla. Kiitos, että katsoit tämän ohjevideon. Toivottavasti olet kokenut sen hyödylliseksi.